Tässä ei ole oikein tervetullut. Tämä suojaus ei ole nimittäin ihan niin hyvä. Se ei ole keltaisen kestävä. Ei huomaa. Huomasi. Huomasi vasta sen jälkeen, kun mä olin alkanut hakkaamaan sitä. Toivon mukaan se ei älyä tulla tänne, sillä se ei ole oikein tervetullut. Tämä suojaus ei ole nimittäin ihan niin hyvä. Se ei ole keltaisen kestävä. Itse mä en vieläkään sanonut, sille jäi pari HP:ta, 2. Ai jaa. Sininen on tulossa tänne. No minähän haluan. Okei, ei ole vakavia vaurioita. Ei, harmaa menee sinne, jolloin mä voin mennä harmaalle. Ja se onkin hyvä idea mennä harmaalle. Sen omaa itse käyttämää reittiä. Eli täältä sinisen. Ai, harmaat on tuhottu. Voitto! Mitä sille kävi? No, en tiedä, mutta tää oli omasta mielestä aika hyvä peli. Voitto niinku yksin videolle. Oikeesti? En olisi uskonut. Mut joo, eikä tässä muuta. Eiköhän tää video sit ollut tässä. Se olisi ensi kertaan. Morjens. Ai niin, muuten tuolla on vielä. Yksi voitto tuli lisää. No, moikka.